Moi! Tämä on minun motivaatiovideo. Minä olen Susheipu. Minun lempinimi on Henna. Minun korjenimi on Raon. Minä olen 20-vuotias ja olen myanmarilainen. Asun Monuassa, Myanmarissa. Monua on minun kotikaupunki. Myanmarissa on monia nähtävyyksiä. Elijärvi on suosituin paikka Myanmarissa. Monet turistit tulevat käymään siellä. Minun kotikaupunki on myös vierailla paikka. Mahabodhidharma on kotikaupunkissani. Se on maailman 3. korkein. Minulla on pieni perhe. Perheenjäseneni ovat isä, äiti ja minä. Isäni on eläkeinsinööri, äitini on ystävällinen opettaja. Minä olen opiskelija, olen sopu ja positiivinen tuttu. Minä tykkään ajatella ja ratkaista ongelmia. Olen aina motivoitunut. Minä harrastan tehdä ruokaa, katsoa draamaa, pelata pelejä, uida, koneella musiikkia, lukea kirjoja ja soittaa kitaraa. Lisäksi minä tykkään oppia uutta kieltä. Minun äidinkieli on burmaa. Minä osaan puhua englantia, koreaa ja suomea. Minä rakastan lunta, mutta minun kotikaupungissa ei ole lunta. Suomessa minä haluan alkaa harrastaa hiitäminen. Minä rakastan pelata pelejä. Pelaamalla pelejä minä sain tavata monia ystäviä ja lapsuuteni oli hauska paljon. Pelejä voi olla hyödyllistä ihmiselle. Nuoresta asti minulla on ollut unelmani, että voi luoda ihmiselle hyödyllisen pelin. Minä valmistuin lukiosta korkealla arvosanalla, mutta minä en mene yliopistoon kotimaani poliittisten ongelmien vuoksi. Minä en voi luopua unelmastani. Suomessa on hyvä koulutus ja Suomi on maailman onnellisemma. Suomessa minun lempiasia on puhdas ilma ja se, että on niin rauhallista. Rakastan luontoa. Suomi on paras paikka toteuttaa unelmani. Siksi minä päätin opiskella pelikehittäjäksi Suomessa. Minä tykkään työskennellä IT-alalla ja pelikehittäjänä minä voin auttaa ihmisiä hyödyllisillä peleillä. Minä haluan opiskella hyvässä koulussa ja mukavassa ympäristössä. Minä haluan opiskella teidän koulussa, koska vuoksi ammattikoulussa on paljon hyviä tiloja opiskelijoille ja olen kuullut, että opettajat ovat tosi kiva. Minä olen varma, että voin saada todellista opiskelijaelämää ja paljon mahdollisuuksia teidän ammattikoulussa. Tulevaisuudessa minä haluaisin kuuluisaksi pelikehittäjäksi. Ammattikoulun valmistumisen jälkeen minä haluaisin opiskella tietojen käsittelyoppi yliopistossa. Minä olen varma, että voin saada paljon kokemuksia teidän ammattikoulussa. Nämä kokemukset ovat suuri tuki unelmani toteuttamisessa. Minulla on monia tiloja liittyviä tähän alaan ja minulla on vahva halu. Siksi minun pitäisi valita opiskelijasi tähän koulutukseen. Kiitos paljon.